niin, Marko. Tänään on oppitunnin aiheena Nissan GT-R, moottori 3,8 litraa V6, biturbo, tehoja 485. 485, joo. 0-100 3,5, huippunopeus on hieno 3,14 ja made in Japan. No niin, ope. Kato, kun sä oot enemmän perehtynyt kanssa noihin eurooppalaisiin superautoihin, niin kuinka paljon niin kuin teillä on kokemusta niin kuin näistä Nissaneista? No Nissaneista mulla on 70-luvun lopulla, niin mä ajoin Datsun-merkkiselle Violetille Jyväskylän suurajot. Johdin viimeiseen aamuun ja sitten lähti lapasesti. Okei, mutta mitäs jos käytännön hommiin pitäisi päästä, kun ei tässä jaksa niin kuin istua koko päivä, että jos opettaja saa omenaa myöhemmin? No niin, sitten mennään. Oli sen verran kylmä pitää oppituntia tuolla, niin sisätilat ja vauhtia. Lämpenee paikat. Kyllä, lähdetään. Työnnäppäs. Herran. Kyllä rykäsee. Wow. Tämähän kiihtyy ihan... Kyllä menee. Oikein vähän pelästy jo. Kyllä tää sen verran paukauttaa menemään tuossa. Että... Tässä on moottori. Tää biturbo, niin kyllä se tuntee, että täällä on kaksoisturbo, että kyllä menee. Miten se eroaa? Niin kun? No tässä on niin kun alaturbo ja yläturbo, että kyllä tää potkaisee hienosti, että alhaalla on hienot väännöt ja se jatkaa sitten ylhäällä, että tässä ei tule sellaista ollenkaan niin sanottu piikkiä, vaan koko ajan moottori toimii. Niin kuin näet, niin auto menee just sinne, minne mä haluan. Joo, no kyllä. Lavitasen. Kyllä hienosti menee hei. Tässähän nuortuu parikymmentä vuotta, kun täällä ajat. Ja sitten tää nopeus, niin nyt meillä on 2.30, 2.42. Ja jarrutus on no problem. Hei, me mennään vielä. Hiki tässä tulee, herra jumala. Ei vielä, pian alkaa tulla puskeen tuskahiki. Eihän tällä tee kaupungissa yhtään mitään. Tämähän on niin rata-auto. Kyllä, nämä on tehty kaupunkiautoiksi, mutta tämä on siis tämmöinen miksaus, kaupunki, katuauto ja sitten on niin sanottu rata-auto, tämmöinen niin sanottu racing-versio. Kyllä Nissan on tämän osannut tehdä ja nehän sanoi, että tällä mennään Nürburgringilla tosi kovaa. Joo, ja siis tällä on tehty ihan siis ennätyksen, siis vanhalla Nordschleifen radalla, kyllä, missä mekin käytiin tuossa. Loppukesästä, niin en yhtään ihmettele, että kyllähän Nissan on nostanut päätä aivan huikeasti kyllä tällä GTR:llä. Noissa kurveissakin näkyy, miten pito tässä on. Joo. Todella. Ja niin kuin toikin äskenen veto, kun me tultiin, niin mä ajattelin, että uskallan mennä kaasupohjassa, jos mä olisin nostanut. Niin me oltais lähdetty ehkä enemmän latiin, vaan mulla oli koko ajan traction kontrolli päällä. Joo. Mä tunsin, kun se pitää sen, niin sen takia mä uskalsin mennä sinne. Mut se on aina sitkin, että kädet ristiin ja toivotaan parasta. Haukataan vähän happea. Nyt on saatava happea, on niin huima laite. No, mutta katsotaan vähän ulkokuorta. Ainakin kun katsoo tuosta edestä, niin tässä on tämmöistä vähän jenkkihörinää selvästi nähtävissä. Joo, niin mun silmin pistää. Tämä on mun mielestä erittäin massiivinen. Kyllä tässä vähän on niin kuin Amerikan auto edestä. Mun mielestä muodoltaan niin auto on todella, se on hieno auto ja hyvät muodot. Ja se mikä tässä pistää silmään mun mielestä paljon myös on vanteet. Vielä iso plussani takapään muoto. Joo. Erittäin aivan makea. Näistä sporteista, mitä me ollaan ajettu, niin ehkä kaunein takapää on tässä autossa. Nyt mennään tänne auton tärkeämpään paikkaan, että wow. Se on biturbo V6 ja 480 hevosvoimaa, että kyllä ne on ainakin kaikki on kotona. Hieno paketti, mitä Japanin poika on tehnyt. Että Markku Kaikkinensa, niin minkälainen kokemus? Osaako japanilaiset tehdä superautoja? Nyt kun on testattu tämä GT-R, niin kyllä tämä on erittäin positiivinen ja kaikki mitä mä olin tästä autosta lukenut, Joni oli niin kuin sellaista, että onko se todella niin hyvä ja kyllä täytyy myöntää, että kyllä auto on erittäin hyvä. Sanotaan, että
Se on hinta-laatusuhde. Alta 150 000 euroa saat tollasen paketin, niin se on mun mielestä aika, se on hieno hinta Suomessa.